Moi kaikille, mun nimi on Jaakko Parkkali ja tervetuloa Kanadaan! Me ollaan päärautatieaseman alakerrassa Toronto keskustassa. Arttu Lindemanin kanssa me testataan tänään Mäkkärin koko menu nimenomaan Kanadassa. Mä oon testannut Mäkkärin menun niin Suomessa kuin Thaimaassa ja Linde Jenkeissä, mutta ei ole kumpikaan Kanadassa. Me ei oteta noit grilled chickenei, vai haluut sä nekin? Kaikki tulee, kaikki hampurilaiset mitä tästä lafkasta löytyy. Tässä ne ovat, hyvät naiset ja herrat. Tässä on Kanadan koko menu. Ja Linde, koska sä oot meidän vieraileva tähti, sä oot meidän pikaruokailijoitten fanittama hahmo. Viittasitko siihen, että mä oon lihava? Ei, no mä viittasin aina sama. Sä aina rakennat noin sun lauseet silleen, että on aina kysyä sen. Ei. Sä oot meidän ruokailijoiden fanittama hahmo. Kyllä. Ensi testissä fillet of fish, mun lempihamppari. Mä söin tätä Thaimaassa. Ja mä edelleen sitä mieltä, että tää on mäkin paskihampurilainen. Fillet of fish 1/5. Ja vitonen. Me mennään nyt ihan syvään päähän. Me mennään toiseen päähän, Linde. Okei, niin tää on se, minkä sä heitit ton pöydälle. Mä otin täällä edes pöydälle. Sen takia syödään tää ja... Näytäpä ton. Täältä se näyttää. Se näyttää siltä, että tätä... Täältä näyttää... Hakattu lapsi. Joo. Leikkaat sen toisen boksin päähän. Se on sen boksin. Seuraavaksi meillä siis testissä tupla Big Mac-ki. Ei, nyt oli pikaruokaparkkali. Otti aika hienosti. Otti. Ei leikannut kokonaan, vaan repäs loppuun. Ja tarjoako siitä ihan Oi, kyllä. Okei. Okay. Nyt alkaa haippaa. Ei vittu. Anteeksi, mä sanon, mutta vittu tää on hyvää. Mut mun pakko kysyä, kumman sä syöt mieluummin, Big Mac-in vai tupla Big Mac-in? Tästä eteenpäin tupla Big Mac-in. Tää on kyllä loistava. Tupla Big Macille arvosana jake 5/5, Linde. Big Mac kautta 5. Jatketaan Big Mac-linjoilla. Täältä löytyy äärimmäisen erikoinen Big Mac. Joo. Koska tää on nyt kaikille Jaajo Linnonmaa ja muiden lihansyöjien vihaajille, eli kaikille vegaaneille. Fuck vegaanit! Tää on Big Mac ilman pihviä. Tää oli mielenkiintoinen, joo. Tätä ei Suomesta tarvita myydäkään. No varmaan saa tilattua Big Mac ilman pihviä, mutta testata. Mä haukkaan tästä vaan. Haukkaa ihmeessä, niin mä haukkaan perässä. No toi on leipä. Tää on niinku lähentelä jotain subileipää. No tavallaan. Siis tässä on Big Macin maku ja tää on hyvä. Niin, just näin. Testatkaapa, siis tää, nyt mä sen keksin. Tiedätkö mikä toi on? Tää on seksi ilman orgasmia. Totta, mut meitsin arvosana on Big Mac ilman pihviä hampurilaiselle 3/5, koska tää on silti Big Mac, tässä on maku. Koska kyllä säkin harrastat seksi ilman orgasmia, se on ihan jees. En. Totta. Mun arvosana Big Macille ilman pihviä 0/5. Mä en anna yhtään säälimistä. Sä et anna armoa yhtään. Maku on hyvä, mut mä en anna armoa yhtään sen takia, että on vegehamppareit, on niitä, missä ei ole lihaa, sit on niitä Beyond Meat-hamppareita, toi on kaikki ok. Mut jos sä teet Big Macista vegen sille, että sä otat jotain vaan pois, etkö tuo mitään tilalle, niin lopputulos on paskaa. 0/5. No niin, ja seuraavaksi hyvän aasinsillalla mennään sit ihan perinteiseen Big Maciin, mikä on siis niin kuin vanha kunnon Big Mac. Se näyttää samalta, ihan samalta kuin Tampereella vai Torontossa. Tiedätkö mitä mä olin just sanomassa? Ei mun mielestä näytä. Katoppa tätä pintaa. Toi leipä on paljon paistuneempi ja ruskeampi näissä kaikissa ollut, mitä se on Suomessa. Ehkä muut. Semmanpa mun mielestä on. Oi jeesustelu, kyllä tää on ihan vittu kanahampurilaisen. Tää on ihan kanahampurilaisen, mutta näissä se Big Macissa on jotenkin ollut erilainen. Onko vaan paistunut? Me huomataan sieltä, jos kameralla väliin. Huomataan täältä pieni tämmönen väriero. Hei siis pikaruokaparkkali on ihan tittelijarvoinen mies. Kyllä, löytää pienet. Hei, sun pitää löytää pienet jutut. Mut lähdetään maistaa Big Macia. Vittu tää nyt levistää. Mä voin nyt leikkaa tässä tänään. Saatana! Big Macin leivän pitää olla myös löysä. Se ei saa olla liian paistunut. Mut onks tää liian paistunut, se selviää nyt. Onko erilainen kuin Suomessa? Kun sä huudat tosta leivästä, niin nyt se leipä on erilainen kuin Suomessa. Mun Big Mac tulee saamaan 4/5. Aina saa Big Mac 5/5. Yksi piste vähenee siitä, että mä pääsin just äsken ajamaan S-mersulla ja nyt mulla on alla C-sarjan mersu. Kun mä pääsin syömään ton tupla Big Macin, niin tää ei enää maistu niin hyvältä. Sen takia tää on 4/5, koska tää tupla Big Mac on uusi 5/5. Voiks McDonald's Suomi tuoda tupla Big Macin Suomeen? Voiks mä alkaa tilaa Mäkis jotenkin tupla Big Macin? Voiks joku kertoa mulle, miten se tapahtuu? Just näin, mut kun tos tulee... Kertokaa se mulle, niin te näette, kun Arttu Lindeman muuttuu vuodessa 128 kiloiseksi mieheksi. Kyllä, ja aloittaa sumopainin. Mun arvosana tavalliselle Big Macille 4/5. Ei pääse 5 sen takia, että toi leipä ei ollut mun mielestä niin mehevä. Tässä kohtaa, Jaakko, mä päivitän tätä meidän videosetuppi ihan pienen päivityksen. Okei, mitä meillä tehdään? Tää!
täysin. Oho! Siihen tärähti leikkuu lauta. Joo, ja täältä tärähtää Mighty Agnus Range. Nyt on pakko sanoa, että ei sano mitään tää kyseinen hampurilainen. Tiettäks te, kun mäkin on näitä hamppareita, jotka on boksissa. Ja siellä boksin sisällä on tää paperi. Joo. Ikään kuin se olisi jotenkin mukaan entistä kokoomusmaisempi hampurilainen. Eli entistä parempi ja deluksempi ja sitä kautta kalliimpi ja paremman makuinen. Kyllä, kyllä. Mehän tiedetään kaikki, että se on ihan paskaa. Täällä ei tee yhtään mitään. Ja jos aika usein vielä, jos on paperi tässä välissä, tässä boksi- ja hampurilaiskannen välissä, niin usein mitä tarkoittaa sitä, että on paskaa. Koska auton moottorihan ei parane sillä, että sulla on paremmat renkaat. Oi. Linda, että hyvä setupin setti, koska nyt oikeesti, nyt panee niinku oikeesti silmiin tän. Oi, että minkä näköinen. Tää tuoksuu hyvältä. Agnus Beef. Näitä oli kahdenlaisia, niin tää taitaa nyt olla kuule se hunajaa, ei kun se vaahterasiirappi homma. Let's go. Onks tää mäkki? Ihan ensimmäinen juttu, nyt tulee nekaa sille leipää jo hyvä. Tää on tämmönen maissileipä. Niin on. Keltainen. Mm. Mun mielestä tää on siihen saatana hyvä leipä. Hyvät kastikkeet, hyvät täytteet, punasipulia, kaikkea muuta. Mut sama myös miinukset tulee täytteistä, koska pekoni ei kuulu tommosen paistettuna suikaleen mun mielestä burgeriin. Joo. Kuuluu hakattuna johonkin hillokkeeseen sekoitettuna tai sit pihviin sekoitettuna, jauhettuna. Mut ei tollasenaan, koska muuten se dominoi liikaa. Se on kaikkea muuta kuin mehevä, onko se sit se maissileivän vika, en tiedä. Ja siis tää on tämmönen cornbread mun mielestä, tää on tämmönen niinku vähän kellertävä tämmönen. Pekoni ei vaan hampurilaisen yksi, se menee yli. Ei kun siis se kuuluu hampariin kyllä, semmonen rasvainen ja savuinen maku kuuluu ehdottomasti burgeriin. Mut tää on liikaa, että täällä on... Se on niinku aamupalaa. Mä tarkoitan, että se pitäisi olla vaikka sekoitettu, jos siellä olisi vaikka tiedätkö, punasipulihilloketta. Tai vastikin, jos se olisi sekoitettu siihen. Mm. Tai vaihtoehtoisesti tuohon pihviin. Kun se pihvi on joskus jauhettu, niin siihen oltaisiin heitetty ne pekonit. Just, että se tulisi vähän niinku messissä siellä. Niin, nyt niin. Se on vähän yksilönä liikaa tossa. Nyt se on vähän liian vahvamakuinen kirsikka siinä jäätelön päällä. Tälle hampurilaiselle metsän tarvossa olisi kyllä 2/5. Tää lähti kovaa liikkeelle niin kuin Suomi U20 siis viime vuoden vaihteessa, mutta sitten tuli kylmä kyyti. 1/5. Seuraavaksi meillä on täällä vuorossa Spisy Edise. Tää on habanero hamburilainen. Tää on spicy habanero mac chicken hamburilainen. Mm. Tää on sun rakastama kana hamburilainen, mutta siihen on laitettu niitä saatana jalapeenoja nyt sit päälle lisäksi. Eli tää on meitsin, ennen kuin mennään tähän taivaalliseen makuun, mikä todennäköisesti tulee olemaan. Mielipide boksista. Ei näytä mäkkärin boksilta. Ei, näyttää joltain Popeyesin boksilta tai joltain toiselta. Voi vittu. Se on hyvä. Se on hyvä hampurilainen. Sen sekunnin, kun mä haukkasin tästä, mä tajusin, että tämä hampurilainen on tehty Jaakko Barkkalin suuhun. Tässä on kaikki. Paljon salaattia. Kanapihvi, eli freshi. Mm. Hyvä potku. Sun rukouksia vastattu. Mm. Tiedätkö, kun ihminen saa hyvän olon tunteita? Joo. Onnistumisista, nousuhumalasta, ruoasta. Mistä vaan seksistä tämmönen, Nyt tuli semmonen todella hyvä. Just toi tulisuus, mitä sanoit. Tässä on sopivasti sitä. Molemmilta arvosana 5/5. Se valmis hyppää burgerjunasta pois. Ihan hetkeksi. Me tehtiin sun kanavalle on aikaisemmin tullut legendaarinen, jo legendaksi muodostunut toinen NHL-peli Pohjois-Amerikassa. Me käytiin siis katsomassa Toronto vastaan Anaheim Ducks. Kyllä. Siinä pelissä me testattiin poutine, eli poutine, joka on tämmönen kanadalainen ranskalaisherkku. Eli täällä on ranskalaisia, juusto ja gravy. Mut tää on erikoisherkku. Tää on aika tuhti setti. Tässä on siis päällä, olisiko tää mozzarella? Juustoa, gravy, eli siis semmoista niinku ruskeat kastiketteista ranskalaisia. On heti parempi kuin siellä pelissä. Fakta on se, että jos McDonald's hankkii valikoimiinsa jotain tällaista, niin se ei ole paska. Se menee semmoisen oikeasti ketjun läpi, että kun se tuodaan markkinoille, niin se on oltava tasavahva moottori. Se on ihan totta, joo. Esimerkiksi, että jos meillä on Kuopiossa, meillä on kalakukko. Jos Kuopion McDonald's alkaisi myymään Mac-kukkoa, kalakukkoa, niin sen on joku muukin maistanut kuin sen vitun ravintolapäällikkö siellä Kuopioon. Tai sen kaverit. Niin, ja sen kaverit. Yep. Se on maistettu monessa pöydässä läpi ja täs huomaa sen. Tää on niinku varmasti paikallisille kelpaa ja sielläkin tää itse asiassa tuli erilliselle kuitille ostettu, koska me unohdettiin tää ensin. Ja sen jälkeen lähdettiin hakemaan, kun niin monella paikallisella oli tää. Eli tää on paikallinen herkku ja ne dikkaa, mut mä en dikkaa. Mä en tykkää yhtä. 1/5 ja ykkönen tulee hyvästä yrityksestä. No kun mäkin haluaisin antaa kulttuurin vuoksi tälle jotain pisteitä, mut ei kyllä paska emoji 5. McTaster Lespenich Delicious Chicken Chipotle Burger Mexican Chipotle Burger. Ei sano mitään tää hampurilainen. Ei, mut tää näkyy paprikaa ja kaikkea. Tässä on vähän tämmönen hese-hype. Oh.
Pieni, mutta tuhti. Kun mä en nyt olen osaa oikein sanoa, että onko kyse siitä, että mä oon haukannut 10 eri hampurilaisesta. Vai siitä, että toi oli vaan shitii. Kaikki voi olla shitii, mutta kun tällähän ei ole silleen mitään annettavaa. Tää leipä on sellainen, että tää on ollut siinä leipien muovipussissa monta viikkoa ennen kuin se on otettu siitä. Tää on samalla tosi niin kuin herkullinen ja just vähän niin kuin ensimmäinen ehkä tuolta kastikkeelta. Tässä on myös paljon semmoista niin kuin kotiruokamaisuutta. Hyvin sanottu. Tää on ehkä semmonen burgeri, mäkin oikein innostuin. Tää on ehkä Mäkkärin kotiruokaburgeri. Mä annan kakkaimen joka tuossa. Okei, mä sanon 3/5 sen takia, että tykkää tästä kotisuudesta tässä. Please, ole hyvä makuinen thai kastike. Eli thai hampurilainen. Joo. On hyvä. Tää kurkku ja sitten tää niinku kastike tekee tästä ihan älyttömän freshin. Ei oo tunkkainen millään tavalla. Nyt nää kaksi hampurilaista mitä me ollaan syöty myös tässä, ne on jotain kotimaisuutta. Johtuuko se siitä, että me ollaan Torontossa vedetty viikko? Johtuuko se siitä, että sä oot puoliksi, anteeksi, oot sä puoliksi Aasiasta? Mä? Niin. Oon. Mä tuun palaa Bangkokin ensi vuonna. Niin, mäkin tuun sun kanssa. Ei vaatavaa, ei. Welcome my house. Lyhyt story tähän väliin. Tosi tarina. Mentiin baariin, oltiin baarissa. Juotiin olutta, nautittiin illasta. Jaakko keksi idän, että otapa meille tosta vuoden päähän Thaimaan lennot. Jaakko toteutti tän idean ja siitä tuli kallis baarireissu. Tähän kanat haikku hamppariin. Kaksi juttua, mitkä ei kuulu missään nimessä hampurilaiseen, on sweet chili kastike ja kurkku. Tavallinen kurkku. Mut tähän hampurilaiseen ne on laitettu ja ne toimii tos. Ja sen takia mä annan tälle hampurilaiselle 4,5/5. Come on! Meitsi tulee pöljys, mä kaas 4/5. Seuraavaksi meillä on vuorossa juustorundi. Tupla juusto. Kyllä. Tän takia Mäkkäri on iso brändi. Tää on ihan loistava. 5/5. Tupla juusto on hyvä. Se on 5/5, ei sille voi pienempää antaa. Seuraavaksi otetaan pieni tämmönen niin kuin välikevennys. Otetaan täältä meitä Happy Meal. Kaadetaan ne siihen. Aika paljon söpömpi tää tämmönen pikku 4 nuggetin boksi, kun se, että ne tulee pussissa. Näyttää tosi täydeltä, kun on näin pieni. Nää on samoin joka paikassa. Kanan nuggetti on hyvä. Ja sitten otetaan täältä uutta hampurilaista ja meiltä löytyy sitten McChicken hampurilainen. Vedetään oikeesti ihan kylmän viileesti nyt vaan niinku tosta noin. Testaa se McChicken. Mä oon maistanut sitä ennenkin. Sä et enää halunnut syödä tätä. Ei, mä en enää halua sitä. No voi jumalauta, kun on hyvä. McChicken hampurilainen niin Kanadassa, niin Thaimaassa, niin Suomessa. Se on Jaakko Parkkalin jäljiltä revitty. 5/5. Seuraavaksi testataan tämmöset erityiset Chicken Ranch hampurilaiset. Sä halusit testaa molemmat, niin meillä on tässä grillattuna ja meillä on uppopaistettuna. Kumpi sun lemppari yleensä, uppopaistettu vai tota? No ihan sen on jo ala-asteen koulukuvista nähnyt, että kyllä se on se uppopaistettu pojalle maistettuna. Ihan jos rehellisiä ollaan. Me syötiin tää grillikana. Ja grillikana mä annan arvosanaksi 1/5. Sama. Ja sen jälkeen me lähdetään maistamaan sitten uppopaistettua. Uppopaistetulle 4/5. Uppopaistettu deluxe saa multakin isomman arvosanan. Ei ihan noin kovaa, mutta saa 2,5/5. Seuraavaksi päästään maistamaan wrappeja. Ja tässä on krispy. Täällä on grille. Mä otan haukku siitä, mä otan haukun tästä sitä vaihtaa. Nähän on nyt muutaman dollarin snack wrappeja. Ihan saatanan hyvää. No mä annan arvosanaksi tälle, mikäs tää oli? Snack wrap. Tolle mä annan 5/5. Se on päivän ensimmäinen 5/5 ja yleisö huutaa titti. Miten se kananhamppari tai tulinen kananhamppari tai tupla Big Mac tai kaikki muut 5/5? Aa, okei, niin titti. Unohin jo. Grillattu snack wrappi Artu 2/5, uppopaistettu 4/5. On olemassa eurojuustoa. Nyt me lähdetään käsittelemään tätä asiaa sille, että maistuuko kanadalainen, älä vittu availe sitä. Niin tota... Ei, mä ahdistan se! Hampurilaisia ei saa avata. Ei. Se on sama asia, en mä vittu. Ja nyt me käsitellään tää asia silleen, että maistuuko tää erilaiselta kuin Suomessa? Maistuu. Se on toi sämpylä. Taas, kato, huomaat sä, se on paljon ruskeampi, mitä suomalaisissa hampurilaisissa. Sä kyllä tykkäät burgereista vähän. Kanalainen juustohampurilainen 5/5. Ei oo parempaa. Kanalainen juustohampurilainen 5/5. Ai! Hän on täällä tänään R2 motherfucking cheeseburger in the main! Ei. Miks tää meni tää Linde? McDouble hampurilainen. Viimeisiä viedään. McDouble on siis oikeastaan aika pitkälle sama kuin juustohampurilainen, mutta ylimääräisellä pihvillä. Eli toisin sanoen tuplajuusto, mutta ei vaan yhdellä juustolla. Aivan. Kaksi pihviä, yksi juusto. Hyvä Linde, just näin.
Ei. Ottaisin juustoa, tosi juusto mukaan. Sitkeä juusto. Maistuu eurojuustoa, se on vähän sitkeä, jos on vähän liikaa pihviä suhteessa juusto. Mä tykkään tästä, mä olen siis 3/5. En mäkin, ei tää pahaa. Tää on double quarter pounder. Okei. Okay. With cheese. Tää on pull mentulan hampurilainen. On, tää on rekkamiesten darrasafka. Siis tää on kaikkien oikeesti niinku hampurilaisten röökiä polttava isäpuoli. Näkö jalopeenon välissä? Näen jalopeenon välissä, sillä on jalopeenoa välissä. Eikä oo. Tätä testaa. Ei mitään. Mehevä pihvi. Sama makune kuin Suomessa. Ei oo paha makune, mutta ei oo erityisen hyvänkään makune. On semmonen burgeri, jonka voi syödä, mut harvoin itse tilaan. Annan tälle arvosanaksi 3/5. 3/5. Oho! Nyt mennään rajulla. Mikäs tän ero on aikaisempi? No tää on BLT wrappi, eli täällä on siis bacon, lettuce, tomatoes, eli kanan lisäksi täällä on pekonia, salaattia ja tomaattia. Eli kaikkia asioita, mistä Jaakko tykkää. Moni hampurilainen on mulla kussu elämäni aikana siinä, että sinne menee pekonia tai liikaa lihaa tai vastaavaa. Se lähtee käsistä. Tässä käy tää sama. Meillä on hyvä wrappi, missä meillä on hyvä kana, hyvät kastikkeet, hyvät salaatit. Sitten joku tulee sinne ja työntää sinne pekoniin. Se lähtee käsistä. Ei se kuulu tohon. Okei. Niin sen takia mä annan arvosanan 1/5. Anteeksi, mutta muuten se on ihan hyvä. Kenet sä pyydät anteeksi? No mä oon nyt tosi... Sun katsojilti. Niin. Mä käyn tykänne. 1/5. Mighty Angus. Aha. Yllättävän hyvä. Mä annan tälle kovan arvosanan, koska tää kastike on parasta mäkkikastiketta, mitä mä oon elämässäni syönyt. Ja tää on nyt se maple syrup kastike. Tää on Kanadan mäkkäri, se on tämmönen vahterasiirappi majoneesi, niin tää on sitä. Tää on todella hyvä. Älä tuu kertoo mulle oikeesti, että onks tuo pekonia tai ei, koska toi on todella hyvä. Mä annan 5/5. Toimii. Ota tikkanen banaani. Just näin. Barkkali, ota purke. Mä annan saman arvosanan tälle hampurilaiselle, koska tää oli tosi hyvä hampurilainen. Tää oli semmonen hampurilainen, että tämmösen boksin mä voisin hakea tuolta McDonaldsista, jos mulla olisi oikeesti lounasaikaan nälkä. Kun te ihmettelette, kun te katsotte näitä oikeesti näitä testivideoita, niin homman nimi on se, että nämä viimeiset hampurilaiset on aina lähtökohtaisesti kylmiä, ja tässä on vatsalaukku täynnä, niin näille on vaikea antaa hyviä arvosanoja. Niin tää on tosi vaikea arvioida näitä niin viimeisiä hampurilaisia. Joo, aina. Tää mikä me löytyy täältä tällä hetkellä on Quarter Pounder, Suomestakin saa QB-hamppareita, mutta tää on QB-PLT. Viimeinen hampurilainen tältä päivältä. Tää hampurilainen on mäkkäinen versio Whopperista. Oli tavallinen majoneesi, salaattia, tiiätsä, jotain, en mä tiedä, onko se pekonia oli tai ei, mut sit tomaatti ja paksu piimi. Joo. Ethän sä laitat tällaista vitun sämpylää pullaa, tiiätsä, sun ravintola lippulaivaksi. Koska tää ei oo niin hyvä. Tää ei oo niin hyvä. Ei tää oo pahaa, mut tää ei oo niin hyvä. Tää on hyvä auto, tiiätsä, tää on hieno, hyvä, hyvä juttu, tiiätsä, tää on hyvä kanarialoma. Mut sit sieltä tulee vasemmalta, tiiätsä, ihan saatanan kovaa ja ohi Big Mac, joka on Havajilla 2 viikkoa ja oikea kerros tai megahampurilainen, joka on Thaimaassa 4 viikkoa. Niin tää jää tää kanari aika pieneen tähän tää Whopperi. Siksi mä annan tälle hampurilaiselle vain 1/5. Mä annan 2/5. Ja mä olin siis sanomassa kans tota samaa, että tää ei oo myydyin hampurilainen siis tossa ravintolaketjussa McDonaldsissa. Just ton takia. Mut tälle on omat asiakkaansa. Tälle on ne asiakkaat, jotka kiinnittää huomioon siihen, että paljon ne syö proteiinia. Täällä on tämmönen sormenpaksuinen pihvi, niin sit saa sitä proteiinia. Arttu Lindeman, mulla on sulle yksi kysymys. Onko McDonalds maailman paras pikaruokaketju? Mä oon 23-vuotias vasta ja mä en oo syönyt niin monissa, että mä en valitettavasti voi sanoa. Mut mulla on sulle vastakysymys. Onko McDonald's Kanadassa parempi kuin Suomessa? On. Kyllä tossa niin moni hampurilainen oli yksinkertaisesti vaan parempi, että mä luotan tilastoihin. Tässä vaiheessa teille katsojille on 3 tehtävää. Numero 1. Menkää tilaamaan Linden kanavaa, koska sieltä löytyy muun muassa... Road to 200K käynnissä! Mä vuokran mainospilari ja hyppään lentokoneesta, kun se tulee täyteen. Toisekseen, tilatkaa myös mun kanava, koska täällä on kaikenlaista mahtavaa settiä tulossa. Ja 300 videojakoa. Ja hei, kiitos Linden, kun sä pääsit vieraille tähän videolle. Ja kiitos teille katsojille. Ja hei muuten, mun Instagram-kuvassa tällä hetkellä menossa kaikkien aikojen Mäkkien lahjakorttien arvonta, kuten viimeksikin pikaruokavideon yhteydessä, menkää sinne. Tässä vaiheessa kaikille Kanadasta, Torontosta, moi!